Aaro Astala ujuttaa palloa tuonne Strandbergin maalin taakse ja sinnehän se sitten saadaan loppupeleissä. Maalintekijänä Juho Sorri TPS-hyökkääjä. Joo, Sorri on tota noin sellainen pelaaja, joka on Oulusta kotosi ja täksi kaudeksi, tai itse asiassa viime kaudeksi siirtyi tuonne Turkuun. Ja oma hyvä laukauksen, siinä Astalla selkeästi pystyy imeä vähän eräviäkin huomioon sinne päätyy ja Astalla on hyvä pelaaja. Hän huitoo tyhjää. Ja nyt kääntyykö tuosta erävinkin? Kyllä. Siinä on Puska. Mitä tekee Puska? Puska laittaa pallon maaliin. Siinä hän sai Kuisman tuohon sivuun taas liikkeeseen ja hänen alta pallon verkkoon. Hienosti tehty maali Perttu Puskalta. Nuutinen hienosti kurottaa sen syötön sieltä kohta. Nyt kun nähdään hidastus tästä tilanteesta, niin siinä ensin siellä oli maajoukkueella paikka toisessa päässä, mutta nopeasti niin salimäris kääntyi ja Nuutinen saa kurotettua sen. Ja just niin kuin puhuttiin, niin Puska pisti pienen sivuttaisliikkeen ja Kuisma joutui reagoimaan ensimmäisenä ja sitä kautta oikeasti tilaa pistää alta. Ja sitten ei saanut erävikingit tuolla ylivoimalla maalia aikaa, mutta sitten tulee maali toiseen päätyyn. Aaro Astala tällä sieltä suoraan syötöstä Strandbergin taakse tuon pallon. Hieno laukaus Astalalta. Tuomalla, joka tarkoitus on peittää tuo Astalan veto, niin lähtee vähän tuon Heikkilän liikkeen mukaan. Heikkilällä hyvä liike maaliin kohti ja teki Astalalle sinne laitaan tilaa. Ja Astala pääsi sieltä sen pallon laukomaan aika vapaasti. Martikaiselta se kuitenkin karkaa. Nyt lähtee Suomi vastahyökkäykseen ja siitä tullaan. Astala syöttää ja sinne se pomppi. Tuli ehkä vähän nopea tilanne ja pallo vähän hukkui ja se avasi sitten Suomelle hyvän vastahyökkäyspaikan. Ja Astala on ollut kyllä väkevää, tässä pystyy hyvin syötön salamaan. Laks hakee sieltä Järviseen. Nyt on Lindholm. Lindholm ampuu suoraan syötöstä tuolta vähän kauempaakin, hakee ratkaisua. Nyt lähtee uhkarohkeasti siitä Suomi hakemaan ratkaisua ja se kostautuu. Ja tässä niin kuin nähdään, niin Suomi saa pallon, mutta Joona Rantala aika uhkarohkeasti lähtee siihen kolmen pelaajan väliin, että en tiedä sitten olisiko hän liigaottelusta tehnyt samanlaisen ratkaisun vai. Sieltä tulee Astala kovasti päälle, mutta Nuutinen saa pidettyä pallo itsellään. Nyt hän menettää ja Mäkisen ratkaisu ja siitä se sitten räsää sen mailan kautta, taittaa Strandbergin taakse mennä. Neljäs maali Suomelle. Sitten Mäkinen on myöskin sellainen aika juonikas karva ja hän on hyökkäjä ja paljon pelannut kanssa, vaikka nyt onkin pakki ja on karvauspelissä, niin tästä näin oikealla linjalla ja tällä kertaa päättää myöskin laukoa vai chipata pallon sisään. Katsotaan, pääsee tuonne ylös pelaamaan peliä myöskin, että kaksi muuta viisikkoa ja aika lailla tuon homman päätyy. Katsotaan, Mäkinen tulee oikeasta laidasta ja 5-2. Loistava Mäkisen oma ratkaisu tuossa paikassa. Että siellä erävikingit on hyökkäämässä ja on taas erävikinkien pakka ehkä vähän levällään ja sieltä aukeaa tila. Mäkinen nousee sieltä pienestä kulmasta ja hyvin malttaa viedä sinne vähän metri kaksi sisäänpäin. Ja sieltä Jalo pääsee maaliin eteen, saa sieltä paikan ja tekee kuudennen maalin. Ei ollut oikein Räsäsellä ketään, kenelle sen olisi voinut fiksusti pelata. Ja sitten se pallo jumittuu sinne ja Suomi haistaa veren ja nostaa karvauksen ja sen jälkeen hyödyntää sen pallon riiston saman tien sen jälkeen. Ja sieltä pääseekö siinä Suoman pelaajat Ripadin kautta saavat pallo itselleen ja sitten siinä on Eetu Sikkinen, joka napauttaa Suomelle seitsemännen maalin. Hetken aikaa erävikingit pelasi neljällä, oli aika sekavassa tilanteessa siinä, että kukaan oikein tiedä mitä tapahtuu ja Suomi siinä hyödynsi kyllä tilanteen loistavasti, että välillä tietysti voisi jossain tilanteessa malttaakin, mutta ihan nyt sieltä tuli sitten Iiskola ja laittaa ihan nätin maali siinä Strandbergin taakse. Vähän vaikeuksissa tässä pelin mittaan pallon kanssa ja taas se lähtee siitä, että pallo on eräviikingeille ja siinä vähän hätäisesti ja huolimattomasti tehdään ratkaisuja. Iiskola on just sellainen pelaaja, joka on hyvä lukea näitä tilanteita. Viimeiset 5 minuuttia kohta jäljellä. Onko tämä erävikinkien kannalta sitten? Ja siitä sitten Rantala tekee omaa ratkaisua ja tällä tuosta verkko. Oliko siinä kaikki edes hereillä vielä? Siinä oli aika hajanainen pakka siinä eräviikingillä edessä, että aika isoja aukkoja.
isoja aukkoja siinä vaikutti olevan kuitenkin. Rantalta pelimiehen ratkaisu siinä, että oli selkeä väli kahden pelaajan välissä, mistä pääsi laittaa. Strandberg ei varmaan nähnyt sit sitä vetohetkeä. Niin. Ei mene perille. Nuutinen löytää tuosta puolta. Puska! Nyt oli hienosti pelattu ja Järvinen saa laittaa pallon tyhjään verkkoon. On saanut paremmin selkeästi peliä kuin se kolmas kenttä tuonne toiseen päätyy. Et siinä oli hyvä, pelattiin palloa eteenpäin ja löytyi just ne tilat painottomalta puolelta ja takatolpalta, missä se usein Suomen puolustusformaattia vastaan onkin. Ja. Halukkaat perään, ei saa Salmikaan tuota palloa hyppysiin ja tämä ottelu on taputeltu. Se päättyy Suomen alle 23-vuotiaiden maajoukkueen 9-3 voittoon.